No niin, shalom. Tässä on Jukka Jeesus on Herra -studiosta, hei. Ja tällä videolla minä näytän, kuinka asennetaan tämä My Bible -raamattuohjelma, jonka on saatavissa 1700 raamattua, ehkä jopa 2000 raamattuun asti. 10 suomenkielistä, lähes kaikki, toistaiseksi ei Jumalan kansan raamattua ole. Ja sitten ruotsinkielisiä noin 10 ja englanninkielisiä. Ja mulla on erityisen hyvä mahdollisuus nyt tehdä tämmöinen video, koska Jumala on siunannut minua niin, että minä sain tällaisen puhelimen, tai se oli semmoinen juttu, että minä ja mun vaimo autettiin yhtä miestä, ja hän tuli niin siunatuksi, ja hän oli päättänyt sitten antaa tämmöisen uuden älypuhelimen, jota hän ei tarvitse. Ja tämä on mahtava puhelimen, tässä on valtava kamera, ja tämä auttaa tätä Jumalan työtä. Kyllä mulla onkin puhelin, mutta mun tabletti on jo vähän käynyt vanhaksi, niin vanhaksi ja pieneksi muistiltansa, niin tämä on sitten Jumalalta apu eteenpäin. Kiitos Jeesus tästä, mä siunaan tämän ja kiitän tästä. Ja nyt sitten asiaan, niin tämä on siis semmoinen, että tähän puhelimeen ei ole koskaan asennettu My Bible-ohjelmaa, niin nyt menee kaikki sillä tavalla, kun se on, kun tehdään, ja tässä on suomen kieli päällä. Aloitetaan tuosta. Mä näytän tällä mun kuvalla, mä siirtelen tätä, että tuossa yläpuolella on se asia, mitä mä sitten näytän. Mennään tuonne Play-kauppaan. Noin. Ja sitten tuonne kirjoitetaan Myy Bible. On myöskin mahdollista, että se voi ottaa siitä niin linkistäkin. Mä voin laittaa sen linkin, mutta nyt näin, kun sitä linkkiä ole tässä hetkessä, niin pannaan tuonne Myy Bible. Ja huomioidaan, että voi olla muitakin Myy Bible-nimisiä ohjelmia. Ja vain justiin tämä Dolkanenkon tekemä ohjelma on sitten semmoinen, joka on tämä laaja, jonka saa suomenkieliset raamatut. Eli se tarkoittaa, että jokaisessa maassa, missä näitä on tehty, niin siis 1700 eri raamattua, että siis monilla kielellä on tehty sitten, että jos se nyt likiarvona jaetaan 10, niin 170 tai kerrotaan vaikka kahdella arviolta, voi sanoa, että 500 maassa on tehty. Mä heitän vaan arvioin tästä, kun näitä on 1700 näitä raamattua, tai jopa 2000, riippuu vähän mistä ne otetaan. Okei. Sitä vaan otetaan asenna. Ja tämä voi saada linkilläkin tämän alkukohdan. Tuo on kysymys siitä, että tämä on Dennis Dolkanenkon tekemä ohjelma. My Bible on niin yleinen, eli minun raamattu Myy Bible ja My Bible, se on niin yleinen nimi, että voi olla muitakin ohjelmia sekä Google-pleissä että täällä, tai Google-kaupassa tai sitten täällä iOS, mikä se onkaan sen kaupan nimi. Sillä löytyy oma vastaava kauppa tälle iPhoneille ja iPadille, sille saa myöskin tämän ohjelman. Se on tietysti sen versio sitten, mutta saman saa. Ja mainitsen vielä, että tässä ohjelmassa on erikoinen ominaisuus, että nämä raamattutiedostot päättyvät tämmöiseen päätteeseen kuin SGLite 3 tai Myy Bible -päätteeseen. Ja se tarkoittaa, että samat tiedostot toimivat Windowsilla, tämmöisessä Windows-ohjelmassa, ilmaisessa ohjelmassa, jonka nimi on Unbound Bible, kirjoitetaan tai lausutaan Unbound Bible tai The Unbound Bible tai The Unbound Bible. Ja mä voin laittaa siitäkin linkin. Ja tämän Unbound Bibleen sitten löytyy tukea täältä Facebookin Jeesus on Herra julistava ryhmä, jonka voit tulla jäseneksi. Sitten on ohjevideoita ja näitä linkkejä, mistä saa molemmille ladattua näitä raamattuja. Eli jopa näin hienosti on, että samoja raamattuja saadaan Androidille ja Windowsille. Ja tämähän on parhaillaan tietenkin vertailussa ja hakemisessa tämä ohjelma. Pystyy jopa hakemaan 10 suomalaisesta raamatusta noin 20 sekunnissa tai 10 sekunnissa, riippuu puhelimen nopeudesta. Tätä ei ole Windowsilla vielä nähtykään, että joku ilmainen raamattuohjelma kykenisi hakemaan samaa sanaa tai muutamaa sanaa niin 10 raamatusta yhdellä käskyllä. No joo, nyt sitten pidemmittä puheitta, mä otan asennat tosta, eli mä painan tuota asennan nappia. Eli tämmöinen ruskea raamaton kuva, Dennis Dolkanenko, hän on pastori Ukrainassa, jonka on tehnyt tämän ohjelman. Kiitos Jumala, tämä on siis valtavan laaja, vaikka on kysymys Android-ohjelmasta. Saadaan useita raamattuja vierekkäin ja
tällaisia asioita tehtyä. Ja käyttöohjevideoita voit katsoa täältä Jeesus on Herra julistava ryhmä, johtuen siitä, että tämän käyttöohjeet on vain englanniksi ja valikot on englanniksi, mutta siinä ei ole kovin montaa sanaa, eikä se peruskäyttö tarvitse niin paljon sitä englantia. Se on niin tavallista. No joo. No nyt mä otan täältä alta avaa. Tässä mun puhelimessa nyt näyttää, että tämä Google Play tai Google-kauppa tarjoaa nyt tässä jotakin asennan nyt, niin se on vain joku mainos, että mä oon tämän joku toinenkin ohjelma, mutta mä en tee sitä, vaan tässä tapauksessa yleensä se on tämä avaa tai open. Ja no sitten se haluaa käyttää tämän laitteen muistia, niin se sopii. Ja vielä sanon, että jos puhelin on täynnä, niin tämä MyPapel voidaan laittaa niin, että se pystyy vaihtamaan itsensä tänne muistikortille, jos on SD-kortti, SDXC-muistikortti, 32 gigaa, 64 tai 128 ja niin edelleen, jos on semmoinen puhelimessa, niin silloin vaan täältä Android-appsien ja sovellusten kautta otetaan tämä MyPapel ja vaihdetaan se sinne SD-kortille, jolloin se sitten seuraavalla käynnistyksellä swappaa, vaihtaa nämä kaikki raamattu tiedostot myöskin sinne SD-kortille. Mutta nyt ei olla siinä tilanteessa, vaan ollaan tällaisessa ihan alussa. Ja nyt se sanoo, että se jotakin, mä itsekin luen tämän, tässä tulee pikkusen englantia. You have a Bible money download. No joo, eli tuosta saa niinku tekstin kokoa säätää. Ja mä voisin vähän tuota fonttia panna lisää tuosta. Fonttikoko, josko sen näyttää tuossa sen, no tulipa nyt, joo tuossa suurenee vähän tuo esimerkki, tuo ruskea. Olkoon nyt noin, ainakin se on hyvä, jos ottaa kuvaruutukopioita, niin se on riittävän suuri. Ja interface window, se tuo koko tarkoittaa, eli tuosta voi, oho, siis, mitä nyt tapahtuu, tuosta voi säätää fonttikokoa kuitenkin noin, ja tuosta sitten näiden valikoiden kokoa, ja nyt minä vähän pökkäsin jostakin, yritän selvitä tästä. Tässä on niitä erilaisia teemoja, mutta se meni pikkusen nyt, niin kuin, no nyt pääsi onneksi pois tavalliseen. Erilaisia teemoja on siinä ja voi siis erilaisia värejä saada ja näitä taustoja siihen. Mä itse olen tykännyt tuosta vaalean ruskeasta, joka tuossa on esimerkkinä. No sitten valitettavasti se tarjoaa tuota, tästä täytyy kirjoittaa tuolle valmistajalle, että tämä 992 käännös, niin tämähän on kaikkein huonoin käännös. Mä joudun tämän aina sanomaan, koska Jumala on kutsunut minut puhumaan ja julistamaan ja jakamaan raamattuja toisille, niin mä aina joudun sanomaan, että 1992 käännös on kaikkein huonoin suomalainen käännös. Sitä huolimatta, vaikka joku pappi pöntössänsä näyttäisi jotain ja lukisi sitä 92, mutta mä suoraan sanoin itse, mä en ymmärrä sellaista pastoria ja pappia, jonka pitää väkisten näyttää, että hän lukee 1992 raamattua. Se pappi ei oikein osaa raamattua, koska on niin, että näitä raamattuja on parempia ollut jo aikaisemmin, vaikka Biblia, ja sitten 38kin nyt menee, ja siitä on korjattu versio, joka on JKR, ja sitten on Toivo Koilo suuri ilosanoma, joka on suomen kielen tarkin uusi testamentti, jonka saa PDF:nä, jonka saa tähän ohjelmaan tässä ja nyt. Eli väkisin tulee nyt tuo raamattu, mutta mä en itsekään käytä sitä, eikä minulla ole tarvetta edes niin kuin vertailla, ja vaikka siellä joku kohta olisi hyvin sanottu, vaikka näin, että Jeesuksen haavojen hinnalla olemme parannettu, kun 38 sanoo, että Jeesuksen haavojen kautta olemme parannettu, niin ei se tarkoita, että se on hyvä käännös, vaan mä täysin suljen sen pois itseltäni, vaikka mulla on se hyllyssä jostakin tullut, mutta niin mä en käytä sitä kirjana, enkä mä käytä tällä ohjelmassa, eikä mulla ole tarvetta katsoa sieltä mitään käännöksiä, koska se on ihmismielen mukainen käännös. Tuhansia kohtia, jotka ovat väärin käännetty, ja ne ovat tehneet sen tahallansa. Ja mitä se ilmestyskirjan lopussa sanotaan, että joka lisää tähän jotakin, tähän profetian kirjaan, eli raamattuun, tai ottaa pois jotakin, ja Jumala ottaa pois sen osan, joka hänellä on elämän puuhun taivaassa, tai tällä tavalla. Se löytyy tarkemmin sieltä ilmestyskirjan ihan viimeiseltä sivulta ja viimeisestä luvusta. Eli täytyy suhtautua hyvin varovaisesti, jos joku yrittää esittää jotakin alkukielen mukaista korjausta, niin siinä pitää varoa justiin sellaista, että ei tulisi sellaisia
korjausesityksiä Raamattuun, jossa yritetään runnoa joku asia läpi sen henkilön oman mielen mukaisesti, että otetaan alkukieltä ja yritetään selittää sitä väärin. Että siinä ollaan sitten niin kuin vaaran paikassa. Ja jos joku on tehnyt niin, niin täytyyhän tehdä tietenkin parannus siitä ja pyytää anteeksi Jumalalta. Että se on todella niin kuin sellainen, mutta mulle Jumala on antanut tehtäväksi oikaista Raamattua. Suomenkielisessä Raamatussa on joitakin pieniä virheitä, jotka eivät vaikuta pelastukseen, mutta tässä ei ole nyt oikea hetki tuoda niitä esille, koska tässä tulisi niin pitkä tästä videosta. No hyvä on. Nyt mä jostakin katson, mistä päästään eteenpäin. Ja tässä nyt kävi niin, että tämä My Bible-ohjelma meni näyttämään näitä asetuksiansa. Ja siitä on pikkusen valittu, ja mun pitäisi keksiä, että millähän mä oikein pääsen eteenpäin. Tämäkin ohjelma aina vähän muuttuu, että se on pikkuisen erilainen ja tämä ei tunnu niin kuin kauhean fiksulta, kun tässä ei ole sitä OK-painiketta. Että yksi idea, mitä mä voin tehdä, on se, että nyt se meni vaihtamaan toisen teeman, josta mä en tykkää apua. Se on tuo jeans tuossa, niin mä otan tuon teeman, sen sai takaisin. Mä tykkään tuosta teemasta justiin näin. Että on liian kirkas ja tuo ruski on hyvä. Mä kokeilen nyt sellaista itsekin, koska tämä ohjelma muuttuu. Mä painan vaan tätä Androidin peruutusnappia, joka on tässä mun kuvan alla. Jos se menisi sillä pois näistä asetuksista. Tai sitten tuolla ylhäällä on myöskin toinen takaisinpäin. Että näihin asetuksiin tultiin ilman minun omaa syytä. Se tarjosi niitä, mutta se ei ole kovin fiksua, että tulee tällaista erikoista. Mutta tämä ohjelma on kuitenkin valtavan hyvä. No, sitä kävi nyt hyvin, eli tultiin tähän sitten ensimmäiseen Mooseksen kirjaan, ja tältä se ohjelma sitten näyttää. Ja nyt on sitten mentävä niihin asetuksiin, koska mä en voi tätä käännöstä käyttää. Tämä ei ole Jumalan käännös sillä mielessä, että vaikka siinä on jonkin verran Jumalan sanaa, niin se on väännös tämä 1992. Koita kestää, kun mä sanon tästä. Sä huomaat sen eron sitten, kun sä luet muita käännöksiä, että mikä tahansa suomenkielinen Raamattu on parempi ja mikä tahansa on käyttökelpoinen. Vaikka 3.8 on käyttökelpoinen, 3.3.3.8, jota monet pitävät vieläkin Raamattunansa, mutta sitä huolimatta on tullut hyviä käännöksiä, kuten Toivo Koilo suuri ilosanoma Uusi testamentti, ja on tullut Jumalan kansan Raamattu 1993 vuonna, jota taas saa ostaa. Valitettavasti Jumalan kansan Raamattu ei ole halpa, että se maksaa sinä 70 euroa jossakin näissä nettikirjakaupoissa plus toimituskulut, jos se ostaa paperisena käännöksenä. Jumalan kansan Raamattu sisältää tuhansia korjauksia KR38 nähden. Jos sulla on joku kutsumus Jumalan sanaan, niin, ja jos sulla on rahaa ostaa 70 euron Raamattu, niin mä suosittelen, että osta se. Mutta jos sulla ei ole rahaa, niin ja joka tapauksessa niin Toivo Koilo suuri ilosanoma olisi niin kuin lukemisen arvoinen ja käyttämisen arvoinen, jonka saa tähän ohjelmaan, jonka saa PDF:nä. Mennäänpä nyt sinne päin tästä. Eli tässä on tämä ohjelma, ja mä menen heti sinne Raamattumoduulien lataukseen sitä syystä, että ohjelman käyttöä voidaan katsoa myöhemmin, ja tämä eka kertaa on juuri tärkein, kuinka tässä ekana toimitaan, niin mä otan tuolta ylhäältä tuon 3 pisteen valikon tuosta mun kuvan yläpuolelta. Ja no tosiaan tämä mobiilivideo tulee pystyvideona sinänsä, kun muuten voi tapahtua niin, että tämä videofilmaus, joka tästä tulee, niin tämä pyörähtelee sinä edestakaisin, jos mä paan tämän vaakaan, ainakin mun tabletissa on käynyt, niin no niin. Mä menen tuonne valikkoon. Tämä valikkosysteemi on sellainen, että tässä on niin kuin semmoinen suppea moodi, eli suppea tila, jossa se on nyt, jos riittää muutamat perusasiat. Mutta jos sä haluat käyttää jotakin erikoistoimintoja, niin silloin sä tarvit tämmöinen switch to full mode, joka on tässä, niin mulla itsellä on toi pää. Mutta se ei ole nyt juuri tarpeen, mutta se löytyy tuolta valikosta ja siellä saadaan sitten monia asioita, että monia käännöksiä rinnakkain ja kuinka ne toimii. Ja että todellakin niin puhelimessa pystyy pitämään 2 Raamattua hyvin rinnakkain, ehkä 3:akin. Että ajattele, mikä valtava, kun sulla on puhelin, niin tämä ei maksa mitään. Nämä Raamatut on ilmaisia. Ja tästä ohjelmasta vielä yksi sana, että tämä ohjelma on sellainen, että jos internetti lakkaisi toimimasta ja Jumalan sana kiellettäisiin siellä, niin sulle jäisi nämä sen puhelimeen, kun vaan osaat ne arkistoida. Ja tämän ohjelman hakutoiminto toimii ilman internettiä. Sitä noin 2 vuotta, kun olen kokeillut sen Raamattu
ohjelma, tämmöinen, joka voi olla ihan nimellä Raamattu, joka on tämä LifeSearchin, LifeSearchin tekemä ohjelma, joka on tietysti laajalle levinnyt. Mutta silloin 2 vuotta sitten siinä oli sillä tavalla, että se haku vaatii internetin. Se toimii, se lähettää serverille sen hakukysymyksen, jossa haet sieltä paria sanaa, niin se lähettää sen netin kautta ja se ei toimi, jos se netti ei ole. Silloin oli, niin minä en tiedä, onko korjattu, koska mulla ei ole ollut niin suurta tarvetta käyttää sitä Raamattua, koska tämä vastaa justiin minun tarpeisiin, että minulla on semmoinen Raamattuohjelma, jonka saa omiin käsiin nämä Raamattutiedostot. Eli Jumala on kutsunut minut tähän digitaaliseen Raamattutyöhön ja vähän tavalliseenkin Raamattutyöhön, niin sillä tavalla, että nämä on arkistoitavissa ja laitettavissa toiseen puhelimeen ja myöskin toimivat Windowsin tässä Unpon Bible-ohjelmassa. Hänkin on Venäjältä, tämä kaveri on Ukrainasta, pastori, ja hänkin on Venäjältä, joka on tehnyt sitten tämän Unpon Bible-ohjelman, sinänsä se on englanniksi, ja sen ohjelman saa Windowsissa suomeksikin. No niin, nyt mennään tähän varsinaiseen asiaan. Tuossa on tuo Modules. Se on punainen täppälä, mutta se on mun nauhoitusohjelma, sitä ei näe normaalisti. Eli toi Modules-kohta tästä valikosta, mä painan sitä, mikä on tässä mun kuvan yläpuolella. Ja nyt on varmaan käynyt niin, että koska mun Androidissa on tämä käyttöliittymä on suomi, niin se on tuonne alas ottanut jo niin kuin tämä, että se näyttää suomenkielisiä moduleita. Ja tässä voi helpottaa vielä nyt löytämistä. Tässä tilanteessa ottaa tuo mai, eli minun Raamattumodulit, se tarkoittaa, tai sanotaan, että tämäkin voi helpottaa, että mä ruksaan tuon suomen, jos ei se vielä ole siinä, koska jokainen haluaa ne suomenkieliset ensiksi. No niin, nyt sitten kaikkein tärkein asia on nämä Raamattumodulit, sitten jotakin hartauskirjallisuutta ja sitten on Raamatun sanakirjoja. Mutta suomalaisia sanakirjoja en ole saanut toimimaan, mutta en ole vielä kovin paljon yrittänytkään. Että mulla on joitakin Raamatun sanakirjoja ja sain on kuitenkin, että Jumalan sana on kaikkein tärkein ja mitä Pyhä Henki avaa sitä sanasta ja niin kuin se on kirjoitettu. Ja sitten on kuitenkin ymmärrettävä, että joissakin kohti Raamattu on ymmärrettävä niin kuin jollakin tavalla vertauskuvallisesti. Mä tarkoitan nyt sellaista, mä otan sen aika tavalla kirjaimellisesti, mutta jossakin paikoissa ei voi ottaa vaikka tämä, että jos silmäsi viettelee sinua, niin heitä silmäsi pois, revi se pois. Tämä on Vuorisaarnassa, vaikka Matteuksessa, jossakin 5:6 paikalla. Ja se tarkoittaa, se on Jeesuksen aikainen sanonta, ja se tarkoittaa sitä, että heitä se asia pois, joka vietteli sinut syntiin. Eli esimerkkinä, jos joku uskova katsoo maallista elokuvaa, joka viettelee hänet syntiin, niin jätä se elokuvien katsominen pois. Mulla on itsellä sinänsä juhlavuosi, noin 30. juhlavuosi, jolloin mä en ole katsonut televisiosta muuta kuin uutiset pari kertaa viikossa tai muutaman kerran viikosta. Siis meillä ei ole ollut, meillä ei ole TV:tä. Mä oon 90-luvulla lopettanut, siis 90 tasan suunnilleen 90 vuonna, kun musta tuli ylistäjä. Niin samahan aikaan mä jätin pois kaikkien elokuvien, niin kuin James Bondin katsomia. Voitteko kuvitella, että mä oon sitä ennen ollut 17 vuotta seurakunnassa oleva, uskonnollisuudessa oleva ihminen, joka luuli, että se oli kaikkein parasta. Mutta sitten onneksi se loppui sit siihen, että sitten mulle tuli halu mennä kotikokouksiin, joihin mun kutsuttiin. Ja niissä mä sain ekat armolahjat ja maailma muuttui paljon. Sitten musta tuli ylistäjä 90-luvulla on tämä tapahtunut. Mä oon tullut uskoon 76 vuonna, jolloin mä olin 17-vuotias. Ja menin 17 vuotta ihan täysin uskonnollisuudessa. Mä olin uskossa Jeesukseen, mutta mä en siellä oppinut mitään. Tai siellä ei ollut riittävästi, vaikka oltiin polvirukouksissa ja näin. No joo, nyt vanha on mennyttä ja tänään auttaa Herra. Ja kiitetään sitä, mitä uutta Jumala luo minun elämässä ja sinun. Mutta onneksi Jumala antoi armolahjat silloin 90 vuonna. No niin, nyt mennään eteenpäin. Eli pientä todistusta tulee aina, tai pientä saarnanpätkää joka väliin siitä syystä, että Jumala on kutsunut minut. Sille ei voi mitään. Jos on sanottavaa, niin se sanotaan. Eli mä avaan tuommoisen kohdan kuin Suomi Bible Modules tuosta. Sillä lukee 17. Noin. Painaa sitä sormella. No nyt silloin on hyvässä tilanteessa. Tästä varoitetaan latamaan, eli mä haluan nämä kaikki. 92 ei ole väliä, vaikka se tuli pakko palana.
Tuossa mulla toi punainen tappelmäärä jotenkin kiertämään, se lopettaisi minun tämän kuvaruudun videon nauhoituksen. Mä en paina sitä, no onneksi mä onnistun. Mä painan nyt tuosta lataa tänne kuppiin, eli puhelimeen toi tommonen nuoli, joka tulee alaspäin tuohon kuppiin tai puhelimeen, niin mä valitsen ton. Samalla ylös tapahtuu tuolla, että siellä on muistikas, että yksi kappale ja alaslataus ja lähtisi tuolla oikein merkillä, jos mä painaisin sitä. Tai tuolla roskiksella pois, jos se lähtisi väärin, jos olisi väärä valinta. No nyt se näkyy, no joo, se näkyy vissiin vähän kirkkaampana, mahtaako näkyy. No mä otan vaan seuraavan, mä otan nämä kaikki, koska mä haluan nämä kaikki suomenkielistä. Mä vaan painelen tästä peukulla tästä mun kuva yläpuolelta, tai sormella tuota. Noin. Ja ne muuttuu tuommoiksi harmaiksi nuo pohjat jo. Tässä riittää vissiin, kun painaa tätä nimeäkin vaan. Nyt mun kuva alapuolta mä painan tätä Biblia 1776 vuoden D. Näissä joissakin on merkityksiä sillä tavalla, että apokryyfejä mä en muuten ota, koska sama on ilman, niin toi ei kuulu mulle. Apokryyfit ovat sen aikaista runokirjallisuutta. Niillä ei ole mitään tekemistä tämän Jumalan sanan kanssa, jolla on auktoriteetti, joka on tämä 66 Raamatun kirja, jotka me tunnemme, ensimmäinen Mooses viiva ilmestyskirja, niin sinne väliin ei tule lisätä mitään. Se on jo saman asian alainen, mitä sanotaan ilmestyskirjan lopussa, että tähän profetian kirjaan ei saa lisätä mitään, tai Jumala ottaa siltä ihmiseltä pois jotakin sieltä elämän puusta. Se on vakava juttu. Se voi tarkistaa tarkemmin vielä, voidaan mennä katsomaan sieltä lopusta tämä paikka sitten, mutta näin se on. Löytyy sieltä ilmestyskirjan viimeisestä luvusta tämä Raamatun kohta sitten. Eli apokryfikki on niitä, että ne ei kuulu tähän, niin mä sanon myöskin tähän, että niitä ei pitäisi jakaa internetissä ikään kuin kilpailla, että nyt mä jaan tämän apokryfin, koska sehän näyttää samalta, siinä on jotkut jaenumerot ja joku ihminen voi erehtyä, että tämä onkin Raamattua. Niin mä sanoisin, että älkää erehdyttäkö toisia uskovia Facebookissa, kun te jaatte Raamattua, älkää laittako apokryfejä, koska siinä on se vaara, että joku luulee, että tämä on Jumalan sanaa. Ja vaikka sinulle tapahtuisi joku ihme, kun sä luet apokryyfejä, niin se ei ole kuitenkaan Jumalan sanaa sittenkään. Vaikka sinusta tuntuisi valtavan hyvältä se, kun sä luet niitä. Kun mä oon tämmöisiä tapannut, en mä muuten sanoisi, mutta kun niin mä oon tavannut tällaisia Facebookissa. Mutta se on sen aikaista historian kirjallisuutta ja se ei ole Raamattua. No niin. Sinänsä jos ajatellaan, mitä Raamattu sitten on, niin Raamattuun saadaan 200 sanaa. Siis on näin, että nykyaikaisista Raamatusta, kuten Raamattu kansalle ja lähes kaikista, Jumalan kansan Raamatusta, ja lähes kaikista puuttuu jonkin verran sanoja. Joistakin puuttuu tämä uskovien kaste ja apostolien työt 8 ja 37. Ja sitten sanoja puuttuu sieltä täältä ja niillä sanoilla, kun niitä on jätetty pois, niin siinä on selvästi tarkoitus hävittää Jeesuksen jumaluutta, Jeesuksen, tätä, ne niin kuin kirkastavat Jeesusta, kun ne sanat ovat siellä. Ja sitten Jeesuksen neitsestä syntymistä hävitetään ja tällaisia asioita. Eli siinä on ollut vähän niin kuin paha asialla, joku antanut siinä pahalle, joku mennyt muuttelemaan Jumalan sanaa, jotka Raamatun kääntäjät. Eli nyt on saatavissa tämmöinen dokumentti, jossa on Uuden testamentin käännösvirheitä ja siinä on 200 sanaa, jotka puuttuvat joko kokonaan tai osittain ne 200. Jostakin Raamatusta voi puuttua 50 sanaa, jostakin voi puuttua 100 sanaa, jostakin 70 sanaa. Ne puuttuvat siis kaikista moderneista Raamatusta. Biblia on aika hyvä, Biblia 1776, jos sulla on kyky lukea hiukan vanhempaa suomea. Sitä pystyy lukemaan rinnakkain aika hyvin, laitat 38 tai jonkun muun raamatun käännöksen tai ne rinnakkain. Niin se on, suomalaiset raamat ovat näin, että tämä, ne on tekstusreseptusta, joka on yleisesti hyväksytty raamatun käännös, niin siitä on käännetty Biblia ja myöskin 1914 niin sanottu välikäännös. Mutta 1933-38 on jotenkin toinen alkuteksti, jolla on vähemmän arvoa. Ja koko tämä moderni raamatun tekstikanta, mikä on nykyään näitä raamattuja, vaikka nyt sitten ruotsalaisia ja suomalaisia, minkä kielisiä vaan, mitä saa kaupasta ostaa, niin lähes kaikki on hurahtaneet sitten semmoisia alkutekstiä, jota on ollut vähemmän käytössä, aleksandrialaiseen alkutekstiin. Ja tämä tekstusreseptus on se, mikä on niin kuin
tämä oikea raamattu teksti, alkuteksti, perustellen silläkin, että se on ollut laajasti käytössä. 95% on käytetty siellä ensimmäisenä vuosisatoina sitä. Ja sitten tämä aleksandrialaista on käytetty vain 5%. Raamattu asiassa koostui noin 5000 tällaisesta niin kuin alkukirjoituksista fragmentteja. Paloja on paljon, mutta näin on kuitenkin. Tähän asti on päästy, kun tätä asiaa on selvitetty. Kiitos Jumalalle. No, mennäänpä nyt eteenpäin tässä latauksessa, mutta huomautus siitä, että tämmöisen PDF-tiedoston saa täältä Bible Center-sivuilta ja Facebook-ryhmässä Jeesus on Herra juustava ryhmä, niin siellä on näitä linkkejä. Eli minä tiedän, että yksi raamatun siis lukija tai tämmöinen janoinen tutkija, ja mitä hän kaikkea tekeekin julistaa, niin hän oli kirjoittanut 3 käsiraamattua sitten itse ne sanat, käyttäen tätä PDF-dokumenttia, ne sanat, mikä puuttuivat hänen raamatustansa. Eli tämä löytyi sillä tavalla, että ruotsiksi oli Ökon Öppnaren 200 sanaa, puuttuvat sanat. Ja sitten ruotsiksi tämä Reformasuun Bibeln, sen raamatun kääntäjät ovat tehneet tämän listan alun perin. Ja Reformasuun Bibeln on siis Ruotsin tarkin raamattu, jonka saa ilmaiseksi PDF-nä. Ja sen saa myöskin raamattuohjelmia. Ja suomeksi Toivo Koilo Suuri ilosanoma on kaikkein tarkin Uusi testamentti. Ja jos sä tarvitsisit hyvän vanhan testamentin, niin se löytyy Jumalan kansan raamatusta, mutta sitä vaan ei saa Androidille, mutta sen saa kirjana. Ja sitten sieltäkin puuttuu niitä sanoja, että justiin tämä dokumentti on hyvä, ja sitten on myöskin tämän Kaarlo Syvänen vanhan testamentin korjaukset. Eli Bible Centerissä on jaossa dokumentteja, jotka täydentävät raamattua, justiin nämä puuttuvat sanat ja korjaukset, ja sitten raamatun sanakirja. No, nyt mä yritän jatkaa. Eli mä en ota apokryfiä, mutta sitten tämä on hyvä, vaikka Biblia 1776, niin se on alaviitteinen. Mä otan ton ja no 38 saa tulla. 92 jo on, siinä on tuo joku merkki siitä hyvästä. Tuossa on tämä mun kuvan oikealla puolella tuommoinen väkäinen, niin kun koulussa pantiin toi väkäinen oikein, niin tarkoittaa, että se on jo tässä puhelimessa, kun se tuli pakkopalana. Saahan sen poistettua. No sitten Aapeli Sairasalo uuteen, niin saa tulla molemmat. Tästä on jopa alaviitteinen hyvä. Eli alaviite on sellainen, että se on käyttäjän kirjoittava kommentti. Raamatussa on 2 lisäystekstiä, niin kuin tavallaan, että on alaviitteet, jotka ovat kääntäjän laittamia. Ne on melkein aina oikein, mutta joskus voi olla ihan täysin väärin. Että mä joudun sanomaan Jumalan kansan raamatusta, joka on minun rakkain raamattuni, vaikka Toivo Koilo Suuri ilosanoma on se kaikkein sitä tärkein. Siis paras, suorin, kirkkain Jumalan sanan täältä näyttää kirjana Toivo Koilo Suuri ilosanoma hyvin harvinaan. Tämä voi saada kirjastosta lainalle, tai jos on hyvä siunaus ja on, niin sinulla niin osta kirpputorilta ja tee hakuja nettiin Toivo Koilo Suuri ilosanoma. Mutta PDF-ään sä saat joka tapauksessa tämän ohjelmaan sä saat tämän. Tämän näköistä on toivokollisuuden ilosanoma, niin siinäkin on alaviitteitä. Mutta nimenomaan näissä raamattumoduleissa, mitä nyt ollaan tässä laittamassa, niin Aapeli Saarisalossa on alaviitteitä, ja ne on aika hyviä, mutta siinä on vaan se semmoinen alle 1% mahdollisuus, että alaviite voi olla täysin väärä. Mutta kuten mä rupesin sanomaan, Jumalan kansan raamatussa on näin, että alaviitteet ovat hyviä, mutta ne eivät ole onnistuneet Danielin kirjassa eikä ilmestyskirjassa. Että justiin jotakin tempausajankohtaa koskeva kommentti on aivan täysin väärä Jumalan kanssa raamatun siellä helmuissa. Onko mulla tässä JKR? Tässä mulla on JKR Uusi testamentti. Tällaista on ollut saatavissa, mutta tätä uutet ei saa pelkästään sä enää. Mutta herätysseuraolla oli näitä. Sieltä voi kysyä, että olisiko niille jäänyt tai voiko ne painaa halvan vielä. Mutta no niin, nyt mennään näihin kuitenkin. Eli sitten tämmöisenkin voi ottaa, eli mä selitän justiin Aapeli Sairasalos viitteinen, tarkoittaa, että ne alaviitteet, joku ei käännettävää jakeessa ja jonnekin sanaan liittyvä kommentti, niin se on sitten siellä mukana, se on arvokasta, mutta se ei ole Jumalan sana, se on niin kuin hyvä saarna. Alaviitteisiin täytyy suhtautua niin kuin hyvään saarnaan, että melko varmasti se on okei, mutta sun pitää tutkia se asia ja ymmärtää se asia, että onko tämä okei. Raamatun sana sitten on oikein. No sitten, ei apo kryfikirjoja alaviitteellinen 1776, niin sen mä ootan. Tässä tapauksessa se voi tarkoittaa sitä, että siinä on ne alaviitejakeet niin kuin mukana. Että kun
kolmikkaisen takka tuossa 776 raamatussa on sitten ne viitteet, että samasta asiasta puhutaan sitten näissä muissa jakeissa, jotka on pantu merkitty sinne jakeen loppuun, niin tässä on sitten ne tekstit mukana. Sen löytää sitten, mitä tämä tarkoittaa, eli se voi helpottaa sinua löytämään raamatusta. Saat suoraan valmiiksi eteen sinne alaviitejakeet. No niin, kolmikkaisi jo onkin, ja siitä on toi alaviite. Hetkinen, joo, ja toi mä niin kuin tästä voi tietysti ladata yhdenkin vaan kerrallansa, mutta mä laitan nämä kaikki, paitsi että 92 ei ole mulle tärkeä. Raamattu kansallekin saa tulla, ja mä monesti käytän sitä, mutta tässä on huomattavaa se, että nyt justiin viimeisien kuukausien aikana on lisääntynyt tämä tieto näistä Raamatun alkuteksteistä, joka johtaa siihen, että Raamattu kansalle, niin sieltäkin puuttuu niitä sanoja. Mä en sitä määrää ole laskenut, mutta mahdollisesti muutamia kymmeniä alkukielen sanoja puuttuu sieltä. Että sitten voi käyttää sitä dokumenttia lisäksi, että Toivo Koilla suuri ilosanoman kaikkein tärkein. Siis näistä nyt päästään justiin siihen. Ja sitten tässä on seuraava on FISTLK, eli Suomen tunnustuksena luterilainen kirkko. He ovat tehneet oman raamattunsa ja se on täällä. Ja sitä sanotaan näin, että se on 38 vastaava suunnilleen 1938 käännöstä ja 33. Mä en ole tätä lukenut läpi, mutta mä oon kyllä lukenut nämä muut suomalaiset. Sitten olen lukenut Aapeli Saaresalon 2 kertaa kirjana ja Toivo Koiluainen on ihan lukenut kokonansa läpi, mutta mulla se menossa kirja on tässä ja sitten on nämä ohjelmat ja dokumentit. Mulla on kuitenkin joku projekti, joka on senkin kanssa menossa. Eli siis mä oon alkanut äänittämään sitä ääniraamatuksi, mutta mä en ole ehtinyt tehdä, että se on valitettavasti ollut vuoden verran poikki, koska mulla on kuitenkin ollut semmoista Jumalan valtakointyötä netissä, jossa se voitelu on tullut päälle. Sanotaan nyt vaikka nämä viime aikana on nämä kokoukset, mitä on ollut näitä online-rukouskokouksia, missä meillä on ollut hyviä kokouksia, kiitos Jumalalle, niin sekin on aiheuttanut sitä, että mä en ole ehtinyt sitä tehdä, mutta niin se on niin kuin Jumala suoja, minä kykenen, niin minä äänitän sitä lisää. Et siinä on mahdollista tehdä minun kanssa yhteistyötä, jos joku haluaisi äänittää, mutta siinä edellytään kotistudiokokemusta, että sä oot tehnyt äänitteitä vaikka lauluja itse, niin sä voisit silloin lukea tuota PDF-ää tai tästä ohjelmasta ja äänittää tiedostoiksi, niin me voitaisiin jakaa, että sä luet nyt vaikka ton raamatun kirjan ja mä luen ton kirjan, mutta se edellyttää sitä, että sulla on studiokokemusta, eli ihan tämä mobiilipuhelimen ääni ei oikein riitä. Se ei ainakaan niin, että jos ei mistään välitetä, niin kuin, että tulee kolinaa ja pauketta ja rahinaa. Mä kerran oli, valitettavasti nyt joudun sanomaan, että oli joku, jonka kanssa piti tehdä tämmöistä yhteistyötä, niin hän ei kuitenkaan halunnut mitään korjata eikä tehdä paremmin, vaan ne kolinat ja paukkeet ja rahinat oli siellä nauhoituksissa, niin sitä, mä en voinut sitä yhteistyötä jatkaa sen enempää kuitenkaan. Että se joutui lopettaa siihen, vaikka en mä ole sen kummemmin pahaa sanottavaa, mutta sitä ei vaan voitu jatkaa, koska nykyaika on saanut jo 20 vuotta laatustudiota ihan tavallisella vehkeillä kotistudiolaitteella, joka ei ole niin kallista nykypäivänä. Tarvitaan kuitenkin mikrofonia, mikseriä ja kokemusta, että osaat käyttää sitä mikseriä. Eli jos sä soitat jotakin instrumenttia, olet nauhoittanut, niin silloin tästä asiasta voi ottaa minun yhteyttä, niin tämä voisi tulla nopeammin valmiiksi tai yleensä tulla valmiiksi tämä, koska mulla on ollut niin paljon muutakin tekemistä. Kiitos Jumalalle. Siitä annan kaikesta kunnia ja kiitoksen Jumalalle. Mulla on muun muassa sellaisiakin syitä, että kevään aikana mun ääni oli käheä, niin johtuu ilmeisesti siitä pölystä, että mä en katsonut, että mä voin lukea. Nyt mun ääni on vähän parempi tai aika paljonkin parempi. No, nyt mä jatkan. Enää on jäljellä tämä Toivo Koilla suuri ilosanoma. Mä merkitsen sen peukulla tässä sormella. No nämä on tärkeitä. Nuo hartauskirjallisuus ei ole niin tärkeätä ja no diktionaaries sanakirjat, niin mä en tiedä, ne ei tarvitse toimia niin kauhean hyvin, että se on sitten eri videon aihe, niitä ei kokeilla nyt tässä. Kyllä ne jotenkin toimii, mutta sehän on se, että Jumalan sana on kaikkein tärkeää, ja tässä on jo vähän näitä alaviitteitä. Ja sillä tavalla, eli nyt on lastattu kuitenkin 15 raamattumoduulia tonne, niin on 15 johtuen siitä, että on niin kuin 2 kertaa voi olla joku vaikka niin kuin raamattu, perusraamattu ja sitten alaviitteinen sama raamattu, niin 15 kappaletta tulee, mutta noin 10 näitä käännöksiä, vähän yli 10 käännöstä on saatavissa, eli siis kaikki muut paitsi JKR on täällä. Nyt mä painan vaan tuota download-nappia tuosta.
Ja mä hänen vaadin niin joko se lähti. Mä en varmaan onnistunut vielä painaa. No nyt siihen tuli tommonen confirmation. Download 15 modulis, jaa. Siitä vaan. Tai 15. No niin, download. Mä painan tätä downloadia. Se on cancel lopettaa ja downloadi tosta, niin se on vielä kerran kysymys. Niin ladataan ne tänne. Ja nämähän on tekstiä, että nämä menevät niin kauheasti tilaa, että näitä pitää olla paljon, niin kuin menee kikaa sitä muistia. Mutta kyllä se menee, jos on niin kuin 30 raamattua niin kuin mulla, niin se voi viedä kikaan. Mutta nämä on vaan tämmöistä muutamaa megabytyä kappale. Ja se vaan sitten niin kuin rauhoittui tuo näyttö, ne taisi mennä jo. Tässä on valtavan nopea yhteys. Ja voisin mä nyt ladata jotakin näitä sanakirjoja, mutta mä en ota niitä käyttöön ja se ei ole ollenkaan nyt tärkeää, mä avasin tuosta sen, että saa ne tulla tänne, jos mä joskus käytän, tai jos mä joskus teen käyttöohjeen, mutta se ei ole nyt niin tärkeää. No nekin tulevat tänne. No sitten voidaan kohta tästä poistua, eli tuossa pyörii mega tässä mun kuvan oikealla puolella. Se lataa tuossa noin, niin tänne kiitos Jeesus ja sun perussanakin ja pientä versiota ei tarvitsekaan. No niin. No nyt mä painan vaan sitten tätä ylhäältä. Tuosta voi palata tuolla nuolella takaisinpäin. Tai sitten Androidissa on yleensä täällä alhaalla se peruutusnappi. Mä painan peruutusnappi. No nyt me tultiin sitten Raamattuun takaisin. Kiitos Jeesus. Ja tuossa näkyy 42%. Se voi liittyä johonkin, että tämä ohjelma valmistelee itse jotakin. Tässä ohjelmassa on sellainen juttu, että kun ensimmäisen kerran haetaan jotakin Raamatun sanaa, jonka tämä on erittäin hyvä, niin se tekee semmoisen indeksitiedosta, että se ottaa valmisteluaikaa ehkä 30 minuuttia, mutta sen jälkeen se on erittäin nopea se haku. Sitä ei kannata pelästyä, vaan se tapahtuu vain ensimmäisellä kerralla. Ja tätä voidaan tietysti selata näin, ja ekana minä vaihtaan toi käännös tuosta, että koska mä en tuota käännöstä käytä ollenkaan. Otan se Toivo Koilo suuri ilosanoma tuosta, niin FI, eikö tuossa tulee luterilaisten käännös, se on TKSI. No niin, eli näin vaihdetaan Raamattu käännöstä, ja koska se on Mooseksessa, niin tuossa vaan lukee, että siellä ei ole niitä jakeita. Me tuosta pitää vaihtaa sitten Uuden testamentin puolelle, niin se on tuosta, vaikka nyt sitten ollaan Jaakobissa ja Jameksessa noin. Tuossa tuli toi James James. Onko mä ostanut, että no jollakin saa suomeksi, mutta eihän se, tämä ei kauheasti haittaa. Eli jos katsotaan peruskäyttöä nyt vielä ihan Raamatun lukemista, niin tuosta, mistä lukee joku käännöksen nimi, niin siitä otetaan mikä tahansa, vaikka Kirkkoraamattu 3.8. Niin. No siitä lukeekin Jaakob justiin. Niin ei toihin sanoen nähtävästi, silloin tulee suomeksi nämä Raamatun paikkojen ja kirjojen nimet, ne tuli. Jos mä otan sitten yksi tessalonikaislinkiä, tai no mä otan vaikka yksi korja, otetaan vaikka 12, niin siinä on tämä armolahjaluku. Näin, tässä on yksi 1138, ja tähän on näköisesti lisätty nyt nämä hengelliset lahjat. Siis tällä tarkoittaa, että tähän on lisätty tämmöinen alkuotsikko. Ei ole lisätty hengellisiä lahjoja, mutta tuossa oli toi sana vaan. Eli lisätty alkuotsikot tuohon noin. No se on siinä. No nyt sitten otetaan kuitenkin Toivo Koilo suuri ilosanoma. No sitten mennään hakemaan ekan kerran. Eli tuosta suurennuslasista me haetaan jotakin. Mitäs me haetaan? Mä haen vaikka, että elämän puusta. Katsotaan, muistinko mä oikein tuon kohdan. Ja sitten mä painan täältä suurennuslasia. Nyt tapahtuu tämä, että se valmistelee ekan kerran tämän käännöksen. Tässä menee joku aika, joka me odotellaan tässä. No se kyllä tässä, tämä on erittäin nopea puhelin. Joo. Siitä on toi, se ei ole osunut ihan siihen jakeeseen. Kyllä löysin niin kuin pitikin, mutta mä koitan jollakin toisella tavalla. Katsotaan, saanko mä sen haulla. Mä haen
takaa ottaa pois, katsotaan montako tulee. Ja hakuahan voi kohdistaa sitten vaikka jonkin määrättyyn raamatun kirjaan tai lukuun. Kirjaa nimenomaan voi kohdistaa taikka vaan Uuteen testamenttiin, mutta se on tietysti semmoista, että tuosta pääsee vaihtelemaan sitä, mutta jos unohtaa päälle tämä, että haetaan vaan uudesta, niin sitten se ei löydäkään vanhasta. No tässä on se kohta, nyt mä voin tätä painaa vaan sormella, niin se menee siihen kohtaan. Ilmestyskirja 22 ja 19. Ja jos joku ottaa jotakin pois tämän profetian kirjan sanoista, niin Jumala ottaa pois sen osan, joka hänellä on elämän kirjaan. Ei se ole vakavaa. Mä sanoin alussa elämän puuhun. Mä olin pikkuisen epävarmakin tuosta, että muistinko mä väärin ton kohdan. Elämän kirjaa juuri se, missä on meidän nimemme kirjoitettu. Että tässä on aikamoinen varoitus siitä, että koskee myöskin raamatun kääntäjiä ja koskee kaikkia meitäkin, jotka täydennämme jollakin tavalla esitetään näitä korjauksia. Minä en tee itse mitään raamatun korjauksia, mutta se, että niitä löytyy niin kuin toisista raamatuista ja jostain tutkimuksista, vaikka tämä Ruotsin reformasuun piipen raamatun kääntäjien työ on tuonut esille nämä 200 puuttuvaa sanaa, jotka puuttuvat, siis joku osa 200 puuttuu, jostakin voi puuttua 100 ja jostakin 70, ja niin, eli puuttuvat kaikista moderneista raamatuista. Mutta kuitenkin on näin, että mulle oikein henkirjoittamisen kautta ja sillä tavalla Jumala vahvisti sen, että jos minä vahingossa olen tehnyt jonkun virheen, vaikka jonkin ääniraamattuun, mitä mä oon lukenut, niin kyllä mä sen saan anteeksi, että Jumala vahvisti tämän ihan, että Jumalan voima tuli mun käsiin, niin Jumala antoi semmoisen lahjan, että tärkeissä tilanteissa niin Jumala voi antaa toimia, tämä Jumalan tuli palaa ja sitten Jumala osoittaa henkilöt tuollaisen lahjan kautta, että kuinka on, mikä on oikein ja väärin, koskien kaikkia tilanteita, missä olen mukana. Olen valtavan kiitollinen Jumalalle. Mä en kovin hyvin osannut vielä Jumalan työtä ennen kuin mä sitten sain tämän lahjan. Kiitos Jumala, niin Jumala voit. 90-luvulla olen saanut tämän. 2002 vuonna olen saanut jo armolahjoja, voi siis ihminen saada monia kertoja elämässä, että se ei ole kaikki siinä, jos ihminen on puhunut kerran kielellä tai vaikka puhuisit kielellä, niin kuin olisi hyvä puhua joka päivä. Minä yritän puhua joka päivä. Olen juuri saanut hyvän Oiva Sallin opetuksen tästä aiheesta. Hän oli mukana meidän online näissä kokouksissa. Joo. No niin. Eli raamatusta voidaan hakea sanoilla. Jos mä vielä otan tuon suurennuslasin tuosta ylhäältä, sitä lähtee se haku. Ja siinä oli vielä näin, että se muistaa nuo vanhat sanat, tämä edellisen haun, ja sitten jos nyt on monta, niin nekin saa näkyviä. Tässä haussa on vähän lisätoimintaa, että mä en käy kaikkia nyt läpi, että tulisi niin pitkä video, koska sitä hakemisesta on jo opetusvideoita. Tämä on kuitenkin kaikkein tärkeintä, eli mä otan tuon jakeen, ja jos mä nyt haluan tämän jakeen jakaa Facebookissa sitten, me voidaan tehdä tästä esimerkki. Mä valitsen sen näin, ja nyt on kaksi vaihtoehtoa mennä eteenpäin. Jos mä otan, mä oon valinnut siis jakeen tai kaksi, tai mä oon valinnut vaikka näinkin, että mä otan tuon jakeen ja tuon jakeen. Nämä valitut jakeet, toi valikko tässä ylhäällä muuttuu vähän, kun jokin jae on valittu, niin kuin näkyy. Ja mä valitsen, mä painan sormella tuota nappia, ei nappia, vaan tuota jaetta. Ja sen jälkeen tässä on tuommoinen leikepöydän kuva, niin se kopioidaan leikepöydällä, jos painetaan tuosta, tuota mä nyt teen sen noin. Tämä tarkoittaa, että nyt se meni, että mä valitan tämä Facebookin. Me voidaan käydä laittamassa se sinne. No tässä mun puhelimessa mä täältä palaan vaikka kotinapilla. Ja mä etsin Facebookin tuosta. Tässä voi näkyä jotakin nimiä, mutta niinhän sitä ryhmissä on paljon ihmisiä, että tämä on sellaista joka tapauksessa. Ja tervetuloa ryhmään, Jeesus on Herra Justava ryhmä. Sitten on olemassa yksityinen ryhmä vielä enemmän uskovien kesken. Siellä on tarkoitus, että kaikki olisivat jo uskovia ja tähän voi tulla myöskin Jeesusta etsivät ihmiset mukaan. Ja tämä, tässä on se ero, että tämä on julkinen ryhmä, että tämä näkyy Googlella ja Facebookissa muuallakin. Tämä ei ole suljettu, vaan yksityinen ryhmä. Erikseen se on tämä yksityinen Jeesus on Herra, joka on sitten yksityinen ryhmä. No joo. Mutta vaan kirjoitan jotakin ja sitten liitä. Eli mä painan tätä tyhjää vaan tosta näin ja liitä.
Se on siinä. No mä voisin tähän kirjoittaa vaikka tein. Mä painan tuohon muutama enterin. Pääsinkö mä tuolla? Joo. No ja sitten kirjoitan vaikka tonne, että teen. No pitää olla myy people. Asennusvideota suomeksi. Näin, niin mä voin tämän nyt sitten vaikka jo jakaa, tai se voi jäädä tuohon vielä auki hetkeksi. Facebookin tuli hiukan paremmaksi, että se ei ehkä kadota tätä mun tekstiä. Mutta mä oon huomannut semmoisen, jos mä alan kirjoittaa kommenttia Facebookiin nyt vaikka näin vuonna 2020 ja keväällä, ja tässä nyt on menossa 6. kuukausi ja juhannus, niin Facebook on semmoinen, että kommenttikentässä, jos mä kirjoitan muutaman sanan, sitten mä minkin raamattuohjelma ja mä haen sen jakeen, jolla mä haluan vastata. Niin se voi loikata sitten kuitenkin toiseen paikkaan, kun mä seuraavan kerran menen Facebookiin. Se on parempi yrittää mennä niin, että sä ohjelman valinnan kautta menet ottamaan sen Facebookin. Jos otat sen sieltä käynnistyskuvakkeesta, niin se voi vielä varmemmin loikata, että se unohtaa sen, missä oltiin. Mutta nyt on niin, että Facebook, tämä appi, Android-appi, niin ei yleensä unohda tätä, kun artikkelia rupeaa tekemään tai tällaista uutta juttua, niin se ei tätä unohda, vaikka mä menin tästä nyt takaisin raamattuohjelmaan siksi, kun tämä ei ole vielä valmis. No joo. Niin mä voin jättää sen nuo nyt, että mä menen tästä, mä painan täältä multa alta tuommoista ruutunäppäintä vaikka, niin se näkyy käynnissä olevat ohjelmat ja mä tuosta menen myypille. Tämä voi vähän vaihdella sen mukaan, minkälainen puhelin sulla on. Tämän puhelimen nimi on Xiaomi Redmi Note 7 Hue. No joo, tultiinpa tähän takaisin nyt ja otetaan tuo vaikka sama jae uudestansa. Ja mä näytän nyt tärkeän kohdan. Mä oon valinnut, mitä mä oon halunnut. Sen jälkeen tuossa on tuommoinen risti ja se on aikaisemmin oli raamattu pinkka. Nyt se näyttää lähinnä raamatulta. Mutta tästä tulee jännä juttu, kun mä painan tota. Noin. Tuo tämmöinen jaevertailu, jossa ovat mukana kaikki raamatut, jotka on tänne ladattu. Ja tässä on pari tärkeintä kohtaa ekana. Pitää ottaa ensiksi tämä klik. Tämä tarkoittaa, että tuossa mä painan tuon klikin päälle. Siinä minä valitsen nyt, mitä mä haluan tehdä. Ja go on sitten, että sitten koko juttu menee leikepöydälle. Jos mä haluan tehdä jonkun vertailun eri
sitten tonne artikkeliin, niin tässä on sitten käännösten vertailu. Vertailu. Esimerkki, joka tehtiin videolla. Noin. Ja mä painan tässä hetken aikaa tyhjän päällä sormella, niin aika tiivis valikko, mutta siinä kuitenkin on jossakin se liitä. Liitä on tossa. Eli siihen tuli nyt sitten ASUT-alaviitteestä, Aapeli Saarisalon Uudesta testamentista. Eli tässä näette nyt kaksi Suomen tarkinta uutta testamenttia. Että jos on jokin kutsumus, sanajulistajan kutsumus jollakin tavalla, tai jos olet Raamatun tutkija, niin että sua kiinnostaa valtavasti, niin silloin sun olisi hyödyllistä lukea tämä Toivo Koilo Suuri Ilosanoma ja Aapeli Saarisalon Uusi testamentti. Nämä ovat kaksi tarkinta suomenkielistä uutta testamenttia. Ne on saatavissa PDF-nä, jos tämä raamattuohjelma on liian vaikeaa, niin silloin PDF, jos se ole semmoinen, että sä haluat käyttää raamattuohjelmia, niin silloin PDF. Ja PDF-säkin saadaan esille valikko, missä on Matteus, Markus, Luukas ja elimistyskirja. Kun koputtelee vähän ja etsii, niin sieltä löytyy kirjanmerkkiin valikko PDF-lukijasta. Se paikka vähän riippuu, että minkä merkkinen lukija on, minkä valmistaja, onko se Adobe vai jonkun muun. Mutta siellä on sen valikko ja sitten sieltä voi hakea muutamaa sanaa. Mutta haku on parempi näissä oikeissa raamattuohjelmissa, mutta kyllä silläkin voi hakea. Mutta sitä pitää osata kirjoittaa oikein se sitten. Mutta näissä on helpotuksia näissä ohjelmissa sitten siihen hakemiseen ja haku on nopeampi. Mutta sillä voi hakea PDF-stäkin, kirjoita pari sanaa raamattuissa, jos sä muistat sen. Näin. No tässä on nyt jo aika paljon. Vielä katsotaan, kuinka vaihdetaan siihen laajempaan valikkomoodiin ja otetaan kaksi käännöstä rinnakkain. Sittenhän tämä jo riittääkin. No niin, eli mä menen taas täältä Androidin karusellin kautta. Se on erinäköinen eri puhelimissa tai tableteissa. Ja mä menen MyBibleen ja nyt mä painan vaan peruutusta, kun mä oon tässä. Mä voin painaa Androidin peruutusta tai tuosta ylhäältä nuolta, niin mä tuun takaisin tänne ja siinä nyt on tapahtunut jollakin tavalla se, että siinä on auennut kaksi raamattua. Se alkaa muistaakseni niin, että tuolla kohta, missä nyt näkyy tuo neljä ja ruksi, niin sitä painetaan, mutta se symboli saattaa olla hiukan eri. Se on vielä aikansa avannut jo kaksi, mutta se on ihan hyvä. Eli nyt tämän jälkeen voidaan sitten tänne ottaa vaikka sitten Aapeli Saarisalo toiseksi. Ja nyt voidaan näitä näin kääntää. Ja ne voi olla myöskin rinnakkain, mutta mä vittin nyt kääntää tätä mun videonauhoitusta, koska aikaisemmin on käynyt niin, että se voi mennä niin kuin pienemmäksi se video neljänmuotoiseksi. Ja mä en halua, että se menee nyt sellaiseksi, että on sitten edes kunnon mobiilivideo, vaikka onkin pystyssä. Mutta sitä voi käyttää niin kuin vaakana. Eli sä voit pitää puhelinta näin.